Otas Pauli vähän banaanirauhaa. Joo, kyllä se on nyt pelattava, kun on saatu tämä meidän valtaisa setappikin valmiiksi jälleen kerran. Rising setup. Sim Rising setup. Sim Rising setup. Kato, painetaan tuosta Enteriä. Tää on mukavaa ajaa tämmöstä rallipeliä, kun tää on helppo aloittaa. Tää ei vaadi niin hirveästi mitään semmosia ennakkovalmisteluja. Sen voi vaan niin lähteä liikkeelle. Joo, meiltähän tämä käy niinku verekseltään. No. Ei oo moni poika ajanut 2-tahtiautolla banaaniplantaasilla. Ei tämä on. Varmasti tosi elämässä. Niin. Tää urheiluautoilu on muutenkin mahtavaa, kun tää äänimaailma on niin... Voi, on väärä vaihe. Äänimaailma on niin uskomaton. Minä oon monesti miettinyt kyllä, että minkälainen desibelimäärä mahtaa tuommoisessa Duploplast-autossa olla. Varsinkin ajaessa alamäkeen banaaniplantaasilla. Saatana. No niin, sieltä Se oli pilalla heti kuului. No niin. Joo, ei se jäi siihen. Siitä sait. Kyllä. Otatko sä toisen perään vai ajanko minä? Okay. Ajammeko vuorotellen? Vaihdetaan vaahet suoraan niin Vaihtaa. Ja sittenhän me saadaan kato leikkailla näitä pois. Joo, ei kun tästä saa hyvää eleganttia. Niin onkin. Katsotaan miten näiden letkujen kanssa käy. Nää meidän elossapitojuot on niin kovin lyhyet. Tää huokuu uskomatonta laatua tämä produkti. Kyllä, tähän on panostettu rahallisesti ja määrällisesti. Tämähän meillä on ollut, siis ei tuu onnistumaan tämä touhu. Meillä on ollut runsaat resurssit tähän asiaan. Katos nyt kun mä tätä ponkasen tuonne. Katos tästä kun näin ajellaan. Hei! Mitä? Vaihe päälle, ne lähtee liikkeelle. Oi! Tähän on taas totuutteliminen. Niin kuin näinhän ne ammattilaisetkaan ajaa koko ajan toinen käsi. Joo. Ei se okko hyödynnä. Mulla on nyt tämmönen femiininen ote tähän. Ei se okko hyödynnät vaan tämä 600-kuutioisen runsasta alavääntöä. Ja niinkö... Katos tää. Näin justi. Kyllä tää tästä kato. Vielä kun muistais jarrua käyttää. Joskus. Sä nyt jo pääsit mua pidemmälle tässä touhussa. Tästä kyllä täytyy näille unkarilaisille mestareille antaa arvostusta, kun nehän on niinku nämä modit tehnyt tähän Richardsburg Rallyin. Ja pelihän nyt on kumminkin jo miltäs vuodelta tämä on, 2005, 2006, 2007. Sieltä asti, niin tämä on vielä elinvoimainen yhteisö. Ja onhan siellä toki suomalaisiakin mukana, kun sinne on väännetty kaikki nämä suomirallitkin ja suomenkieliset. Voi helvetti, mitkä ne nuotit, nonni. No niin. Kyllä se voi vielä lähteä. Oi! Ei! Siitä niin. Ei lähde, se kyrvähti. Ei. Mutta tää mennään läpi. Ennen ei olla valmiita. Joo. Helvetti näitten piuhien kanssa. Tämä voisi niinku oikeassa elämässä olla eksoottinen kokemus varmasti tämän. Joo. Jos tämmöstä oikeasti onkaan, mä luulen, että tää on joku fiktiivinen setti. Ei, mä tiedän, että tämähän on vähän niinku ajais veteli. Tai kalkkitiellä tuo. Abouttia rallaa. Ei jumalauta, kun tämä hyytyy tämä kapin. Niin, tai Westerpakan kautta möksy. Sekin on aika eksoottinen pätkä. Mutta Pauli,
Miksi me valittiin juuri tähän erikoiskokeeseen Trabantti? En minä tiedä, ehkä se on vaan niin, kun tätä on kerran päässyt koittamaan, niin tämän jälkeen mikään muu ei ole enää tuntunut miltään. Että joku niin Lancia Delta tai Audi Quattro, niin ne on vähän semmosia niin tyttömäisiä kapistuksia kuitenkin sitten loppujen lopuksi. Joo, kyllä se sitten varmaan niillä ajelu verrattuna tähän on vähän niinku jäitä polttelis. Niin. Se on liian mukavaa. Sekin on jo saavutus, että päästään sinne asfalttiosuudelle asti. Joo, niin jo. Niin sulla ei ole tästä siis aiempaa kokemusta Richardson rallista minkään moista? Ei. Kuten voitko uskoa? En. Älä tee tätä No minulle. niin. Tiedätkö mitä nyt tapahtuu? Varmaan joudutaan suorittamaan vaihtoa. Joo. Nyt pitää ajaa niin hyvin, ettei tarvi vaihella kuin kerran. Kato. Se on semmonen homma, että... Mutta kyllähän tää alkaa jo sujumaan niinkö. Niin, nimenomaan tuo ajaminen on vähän vaikeaa, mutta... Restart. Mutta kuten justiin ennen tätä showta tässä Johannes sanoikin, että minähän en ole tätä oikeastaan ennen ajanut, niin mä annan itselleni anteeksi tämmöset Joku minulla on kokemuksia kylläkin. Joo, kyllä sen muuten huomaa. Joo, mutta ei tätä siinä ollut olemassakaan tätä Trabanttia eikä banaanirallia, mutta tämä on kyllä parasta, mitä tämä peli on mulle tarjonnut ikinä. Tämä on parasta, mitä voi tehdä ilman housuja. Siis ei tämmöstä kombinaatiota. Noin. Tiedättekö, mä vähän luulen, että me tarvitaan lisää lonkeroa. Mutta kun mun miestissit paistaa tuun paijan läpi. No se on. Pitää olla vähän fanipalvelua. Niin alkaa tulla faneja sen takia. Niin, mut siis... Nämä leikataan pois. Joo. Koitapas nyt yrittää. Lähetääpäs taas hyökkäilemään. Yökkäilemään. Estrada da banana. Sekin muuten suosittelisin. Niin, oliko se 126 Fiatti? Tässä niin semmonen 12 kilometrin EK tuolla Afrikan jossain savannilla. Saatanan kivistä ja möykkystä tietää. Ja semmonen oikein semmonen koetin kivi. Joo. Se oli mahtava. Mutta ei sekään kumminkaan tämän veronen ollut. Joo, Fiat 127 on kuitenkin, se on jo vähän niinku semmonen parempien ihmisten auto, että niinkö. Niin, mutta 126. Sehän on se oikein se vielä kasaan puristettu, mutta 127. No niin, se on vielä pienempi. Niin, Suottaapi ollut. se on semmonen söpön muotoinen. Nyt ei närästänyt. Minä aina otan sitä Aasia tulevaksi. No niin, tässä oli semmonenkin. Niin. Ratin takaan. Caution. Meillä on huoltojoukot kunnossa. Joo. Ei Siellä! Auta. Tämä on hyvä, kun tää peli välillä onnistuu luomaan semmoisen illuusio, että on sopiva vaihtaa kolmoselle, mutta sitten se niinkö murskaa toiveet siitä kyllä hyvin äkkiä. Minäkin olen havainnut, että tässä on paras lasetella vaan kakkasella olevinaan.
Caution. Kato! Ei Asfaltti. saatana me kuollaan kaikki. Sinä oot jo kohta puolet lasetellut sieltä. No. Miten tämmöistä rallia niinku kannattaa järjestää, että siinä niinku 70% osaottajista vaan kuoloo tässä välillä? Näetkö, mulla on 4 päällä. Ja se varmaan kannustaa osallistumaan uudestaan. Niitä edellisiä osallistujia varsinkin. Mitähän tämä voittajat saa palkinnoksi? Onko siellä joku pussillinen mangoja tai... Ei saatana, tässä oli tämmönenkin. Trabantti, jossa on peräkontti täynnä banaani. Eikö niin, siitähän se nimi tietenkin tulee, banaaniralli. Että kyllä se joku tämmönen hedelmäteema siinä varmaan on. Minä niin inhoan tuota kiveystä tuolla tienreunuksella, kun mulla on huonoja kokemuksia. No kun ei pidä mennä lähelle sitä, kato. Pitää vaan tälleen... Kato, noin just niin, kaukaa kierretään sen. Ei tässä oikein 4 tee. Kato, nyt minä ajoin sillä monta metriä. Jumalauta. Jätkähän pääsee tän läpi. Mä nyt vielä mene sanomaan tuommoisia ääneen. Se oli käänteispsykologia. Niin. Jumalauta. Ei! Voi että Oi kun sana. ei olisi ollut enää kuin neuvostopaska. 100 metriä. Ja sinä meet tyrimään. Sinä menit sanomaan jotain. Siitähän se johtuu. Minun Nyt sanomisilla taas on sitten joutaa Minun tämä sanomisella show on- tässä käymään läpi. konkreettista vaikutusta. Sitten varmaan kannattaisi pistää niitä aikojakin ylös. Tietää kumpi niinku oli. Kumpi meistä oli Katsotaan nyt, loppupeleissä parempi. jos niinkö nähdään, että joku pääsee maaliin asti, niin sitten voidaan katsoa, että montako tuntia siihen meni. No niin. Käkkäri pohjassa. 3, 2, 1. Käkkäri pohjassa ja vaihe vapaalla. Key right 50. Fast left 30. Key left 70. Jätkä selvästi intimidoitui tuosta minun äskeisestä vahvasta suorituksesta. Nyt tuossa on kauhea tommonen yliyrittämisen meininki. Vai niin? Sä oot sitä mieltä. Fast left 70. 90 left tightens 70. Pakkapaakki. niin. Caution. 90 right 100. Tästä tulee hyvä. Ei pitää sanoa tuollaisiakaan Ei ollenkaan. pitäis sanoa. Pitäis olla vaan hiljaa ja syödä epäin. Medium left 70. Medium right 70. Key right 100. Caution. Hairpin left long 70. Ai. Perkele. Key right. Over crest. Key right tightens. Elä No nyt siihen niin. ajoa! No niin. Ei jaksa Trabant. pelata, lähdetään pihaan. Joo, Trabant on siinäkin mielessä mukava auto, että se on kestävä. Ajoit tuohon piikkilanka-aitaan, niin se vaan, No mutta ei se vaan hajosi. Ei se kori ainakaan mene miksikään. Ehkä. No ei se ruostu. Lasikuitu on helppo paikata. Tiedätkö, se on taas vaihon paikka. Se on taas vaihon paikka. Miksei me jätetä näitä mikkejä tähän paikalle, vaihdetaan itseämme vaan.
ihteen vaatteita vaihdetaan. En minä nyt tähän paitaan ruvesi kommentoimaan mitään. On niin, ja siitä taas. Virallinen rallijuoma. Virallinen banaaniralli. Nektariini. 3, 2, 1. Voi että kun muistuu oikein lapsuudesta mieleen, kun oli Mombasa banaanilimpsa. Se oli hyvä. Sinne pohjalle jäi semmonen sakka. Se näytti siltä, että se pitää syödä lusikalla pois. Ei nykyään enää oo semmosia Ei oo. hullamössö sukupolvella. Sitten oli Honolulu persikkalimuunaadi. Ja T-Rex banaanilimpsa. Ja Spider-Man limpsa oli sinistä ja Limpsa. sitten oli limpsa. Ja Pokemon limpsa, se oli sinistä ja se oli joku vanilja, päärynävanilja vai mikä? Yi. Muistatko? Tai muistaako En ole harrastanut. huoltojoukot? Ne oli hyviä. Ville Vallatto. 40 kuikon paketti. Niin. Semmoinen Silti niitä söi 50. keltainen pahvilaatikko. Samaa paketti. Niin. Yhdestä paketista 50. Jaksaa. Sinä sä aloit himmailemaan. No perkele. Kun joka- annoit oman uhosi levitä valloilleen Joo. ja aloit pelkäämään omia sanojas. Kyllä se on vaan silleen, että slow and steady wins the race, tai ei jumalauta, kun tämä sammuu kohta tämä kapin. Ei. Ai. Kato, ajat vaan paremmin. Se on just niinku siviilielämässä, ei oo saanut ikään tottua näin tehokkaisiin autoihin. Tää on vähän haastava. Voitte montakohan heppaa tuossa oli muuten tuossa Trabantin moottorissa. Niin. 37. No tietotoimisto tekee tarkistuksen. Mikä oli malli? Voi että kun ei muista. Oliko se 601 ja Group A tai jotakin? Ai! Vai Group H? Mikä Group se oli? Megatjaffer saisi olla ralliautona kanssa. Joo, se on yleensäkin niinkö tämmösten urheiluautopelien ongelma, että niissä on niinkö todella tylsiä autoja. On. 25,6. Niin, siviilimallissa. Niin. Siis perinteiset kyllä, mitä itelle tulee mieleen ensimmäisenä, on Subaru Impreza ja välikoppa Escortti. Että se on joku standardi. Varsinkin niinku vanhemmissa rallipeleissä. Joo. No nykyäänhän nyt en oo kyllä pelannut mitään uusimpia VRC tai uusimpia rallipelejä muutenkaan. Ei niissä oo kyllä mitään luonnettakaan uusissa ralliautoissa. Että kyllä mä ite niinku tosielämässä mieluummin tämmösellä lasikuitukopilla ajaisin kuin Koitan nyt kääntyä. jollain nykyautolla. No riippuu ehkä vähän, että miten pitkää työmatkaa tarvitsee ajaa. Sä oot pistänyt vähän ilmanvaihtoa tuolta Joo. kuskin puolelta. 4-vuotissuunnitelma salli minulle tämmösen ilmastoinnin tänä vuonna. Se harmittaa, kun tässä ei oo tuota Morris Miniä laitettu. Eikö? Ei oo, sillä on kumminkin paikkaansa ralliautoilun No, historiansa niin joo, vähän- kanssa ja suomalaista historiaa. On vähän omituista, jos se tyystin puuttuu. Mutta justi, että enpä minä oo kuullut taas, että Trabantilla pahemmin on ajeltu Niin. rallia tai kaksitahti Saapilla kylläkin joo. Joo, Mutta sitä ei oo tässä. sekin on väärin. Jätkähän voittaa tää. Taas kato. Taas ajoin samaan kohtaan, mutta nyt se ei tyystin hajonnut. Mä olin melkein hiljaa. Jaha, no niin, ajat ylös. Näin.
Sitten näin. Ajoitin loppu. No Sinä niin, et oo vielä ajanut minä sitä pistän nyt paremmaksi vaan. Hän tuoda sitten. No niin, paas aika ylös. Ota kuva tai jotain. Näinpäs otan kuva. Itestäni tosta noin. Iloisena naama. Näin. Kato, näin kato. Aivan paremmin kuin tuossa tuo. Mahtoi tulla hyvää kuva. Oli varmaan vitu hyvä. Joo. No niin. Ja sitten siinä on taas poi. Oho! 2, 1. 50. Oho! 50. Fast left 30. Key left. Ei jumalauta. Key right 70. Tämä on ihan järjen köyhyyttä. Tässä. Tämä on ihan järjen köyhyyttä. No. Fast left 70. Minä tykkään itse henkilökohtaisesti enemmän itsestäni kuin sinusta. Ja sitten tuosta kuvakulmasta, missä näkyy konepelti. Se on Koska tämähän on vähän ristiriitainen, kun Joo. sä näet tässä ratin ja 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 ratin tuolla. Se on ihan totta. Ja kun ne ei edes mene täydellisesti synkassa Niin. yleensä. Se on vähän ärsyttävää. Mutta eipä siihen tämmönen hidas lihava mies kerkiä kiinnittämään Joo. huomiota. Muutenkaan tiedä mitä omat kädetkään tekee. Ihan Niin. niin kuin se ja sama mitä tuolla nyt tapahtuu. Joo, ja kaikkea ei myönnetä. Long 70. Kato. Eikö ollut kaunis? Key right. Over crest. Key Kato ja samalla aliohjaa ihan vitusti. Aasi saatana. Tuli tuolta vastaan taas. Itse olet. Oho, nelonen. region right 50. Over crest. Fast Kuka tämmöisenkin paikkaan haluaa rakentaa talo? Nee. 30. Niin, mä ainakaan rakentaisin tämmöiseen, missä Elä! hullu ajaa Trabantilla koko Ai ajan. ai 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 ai, ai menikö näin? Kyllä se oli kuule siinä. No niin, minä otan uudestaan. Joo. Ota vaan. Kato, kyllä mun pitää kerran tää Joo. päästä läpi, saatana. Sitten kato, jos ei onnistu, niin mä luovutan ja... Kato, kun näin ne ammattilaiset vaan... Ei, kato! Näin ne ammattilaiset. Joo. Minä niin tuota vaietta vaihtamaan. Ei saatana mitään elämää. Aika hyvä startti oli se. Joo, kato, pikkunen varkaus siinä. Joo. Te ei Että lähtenyt oltiin, karsinasta. niiltä oltiin jo siellä Joo. Vähän niinku kärkyt. joo, pappi kurkki sakastista, mutta ei vielä ihan tullut pihalle kuitenkaan. Hiljaa. Fast left 70. Onko se tuommoisia mutkia teetättää? Ne olisi paljon helpompi, jos tää olisi vaan suora tie. Me hommaa. Caution. Eikä Ja rynkyttäisi yhtään. niin asfaltoitu mieluusti. Olisi joku parempi auto. Mikä vika Ei tässä? oo, mä perun puheen. No niin. Kumminkin saanut ite valita. Nee. Melkein puolueen miehet kuuli minun väärän mielipiteen tuossa äsken. Ja sä päätit tän. Tämä oli meidän yhteinen päätös. Voidaan ottaa tuotantotiimille kitisen. Huutelee siellä lehtereiltä. Caution. Oli se semmoista. Long 70. Piippuhyllyltä huutelee. Oi. Oi että Kyllä kun se vaan. hoidettiin. Se on ihmeellinen auto tuo Trabant, kun se pystyy tuolleen muuttamaan suunta. Region right 70. Joo, minäkin voisin tehdä niin elämän suhteen.
Voisit, mutta et tee. No kun mä en oo niin ihmeellinen auto kuin Trabatti. Oi oi, nyt jänskättää. Ai. Kato. Ui. Huhhuh. Mutta näillä ajoilla ei kuuhun mennä. Eikä tällä ajolla. Maaliin. Niin. Ehkä. Voi että kun. Minä niin pelkään banaaniplantaasien. Caution. Onkohan tää joku niinku Itä-Saksan oma banaanivaltio, missä tää järjestetään tämä ralli? Missähän tämä on? Niin. Ylipäätään. Meinaa närästä. Oi, nelosvaihde on saavutettu. Jumalauta. Oho! Kato ykkösellä. Ai. Vapaalla. Uhuh. Kohta tulee se oksettava kohta. Caution. Mitä helvettiä? Tuolta, kato ykkösellä mennään näin. Kato. Eikä kolmostu yhtään päkkänä. Kyllä. Nyt sitten laseetella. Ykönen. Oi ei. Älkää. Ai. Oi. Huonoja 90 raitteja. Perkeleet. Särys siihen. Pää kiinni. Ai. Ei. Nyt. Ei, Nyt oi. varovasti vaihe. Joo, kato. Starttia. Ei kun tuolta. Oi. Apukuskin pitää olla täältä vääntämään avaimesta. Miten me saadaan pakki päälle muuta? Se... Hei, katos tää. Mitä? Mistä se pakki? Kytkin pohjaa. Joo. Mä huutan se haittu koneen. Sä... Oita nyt. No, en minä tiedä mistä se pakki tässä menee. Nyt se on päällä. Oi. Oi saatana. Mutta katos tää. Katos tää. Oi. Nyt on surutonta menoa, nyt näyttää hyvältä. Hei! Nyt! Mä tajuan tää. Tää pitää painaa alaspäin ja sitten sinne missä on kutonen. Kuutonen. Niin. Niin, elikkä tuonne ja... Niin alas ja... Mitä? Eikö se äsken ollut jo? Alas. Minähän painan. Nähne. Alas ja kutonen. No voi helvetin reikä. Mutta hei! Joo. Saa tulla huonompi koittamaan. Kyllä mun täytyy myöntää, että tänään sinä olit minua menestyksekkään. Mut se oli aika hiuksen hieno ero.
Niinkö 2 minuuttia. vähän alle 2 minuuttia. No mutta kuule, onnittelut. Joo. Sanotaanko näin, että mä tunnen kyllä, mä tunnen jonkinasteista ylpeyttä, mikä on harvinaista. No mutta kun tossa on sitten seuraavalla videolla asia muuttuu. Joo. Tää ei lopu tähän. Joo. Tää ilmeisesti ei lopu tähän. Että minua ainakin kiinnostaa. Joo, tämä on. Ja tämä ihan varmasti kiinnostaa todella moni. Siitä me emme takuuseen. Kiitos saatana. No niin, mä haluan koittaa. Nyt vittuun siitä. 50. Sounds like the gearbox is broken. Otetaan vielä kerran. Tää nyt menee ihan vituiksi tää homma. Elikkä ei mennä videolle.